tiistai-ilta otetta vielä tuossa kahvin keittoon, mutta huomisella videolla sitten vasta näkyy. Tuossa laitettiin yksi tuonne vesikuppi, kaksi kuppia, kolme kuppia. No ei nyt illas keitettä, vaan tämmönen kolme kuppia. Oliko se kello? Varttia vuonna 12 suunnilleen. Silloinhan voi kyllä kolme kuppia. Minun on kyllä uni. Mulla ei vaikuta kyllä niinku unesontti yhtä. Että vaikka illasta kaffetta keitellyykin. Pistetään. Yksi. Kaksi. Ja kolme. Kolme lusikkaa. Kolme. Tuohon ja... Nyt lähet... Hei, Black Merchant, poisita nyt! Black Merchant, mene. Pakittaa. Kumpikin sinne nyt istu. Siellä otatta nyt kiltisti. Sitten laitetaan. Mä oon tuossa tuo vielä tuolla. Ei ku. Pistetään perkulaattori tuosta tämän töpselle. Persissä ja siitäpä se lähtee tuossa. Perkulaattorini ruplattamaan. Jaha. Siellähän on Brunolla huulipuna esillä. Huulipuna on siinä. Siinä on kyllä semmoset sankarit, että ei niinku paremmasta väliä. Tälle persereijällehän nyt löytyy sitten, niin se mennään testattamassa. Emänän kaveri suottaa tämän sitten ostoon. Keskiviikkoa. Sielläpä sitä ollaan tuossa menossa perinteiselle reisulle. Kirpparin kautta saliin. Tuossa tuli mieleen just noista pakolaisjutusta, niin Ruotsihän on tosiaan ottanut vuosikaavet. Vuosikaavet niitä jo, että tuota... Minä kun asuin siellä vuosia sitten, 90-luvulla, että minähän olen asunut siellä ensimmäisen pätkän 82-90. Sitten vielä 90-luvullakin, niin tuota... No olen minä siellä asunut 2000-luvullakin, mutta tuota... Silloin kun minä olin siellä kävin kouluakin, niin... Sillä koulujen pihan toivat semmosia parakkeja, mitä käy just työmällä... Mitä työmaalla käyttävät semmosia, mitä ne on semmosia, missä työmiehet viettää taakko, niin... Semmosia toivat kuule koulun pihat täytti ja niihin tuli niitä pakolaisia ja tuota... Minunkin luokalla oli silloin, niin siellä oli Ahmedia ja Ibrahimia ja vaikka minkä näköistä. Ahmed! Se on se Ahmetti, niin... Se Ahmetti, niin tota... Se oli ihan mukava se Ahmetti, niin... Näistä kun tuli Ahmed, näistä mitä se Ahmetti? Ahmetti oikein, niin... Se korosti sitä, se sanoi, että... Se ei oo... Että se sanoi mulle aina, että... Se oli tarkka siitä, että miten sen nimi lausuttiin. Sanoit, että nyt sinä sanot vielä, että se on... Minä en muista miten se oli, mutta se piti oikein niinku... Jotain niin se piti korostaa, se Ahmed. Jotenkin noin se piti sanoa. Tai en minä sitä, minä sanon vaan, että Ahmetti aina. Ja... Sitten oli Ibrahim oli toinen. Sukunimiä en muista, kun ne on sitten vähän vaikeampia. Ja Ruotsista on varmaan sitten niin surullisen tappas on se, että karui tappas, niin tota, se yksi tyttö, joka niinku puhuu näihin maahan. Semmoinen tyttö, joka puhuu niinku maahanmuuton puolesta. Puolesta, että niitä pitää ottaa ja plää, niin tota, sille tytölle kävi itselle niin, että sitä lähti maahanmuuttaja kottinsa olemassa sen bussissa. Bussissa ensin kyttäsi sitä tyttöä ja lähti bussista perään. Ja tuota... Raiskasi ja tappoi mehtää se tytö.
se vähän siinä sinällään karu tappas, kun tuota, puolusti niitä ja tuota, itelle kävi niin sitten. Olisin muuten perkele parkkikiekon tuota, unohtanut. No kaakson tuo kohta on. Laitetaan nyt kahteen. Niin olisin unohtanut tuon kiekon. Mä lähdin kävelemään tuonne, niin just sattui tulemaan parkkipirkko käveen. Minä sanoin sille, että onneksi näin sinut ja muisti. Pitäis tuo sakko tullut. Päivän saldo, se on 25€ ja hiluja on 4€, 29€. Kyllä sieltä nyt joka päivä on vähintään se 20, tullut 20 ja vielä 30 väliin. Nyt mulla tota, perjantainahan loppuu mulla tuo. Kyllä ehkä huomenna jo tyhjennän tuon. Tuon päivän ja tuota, sitten tullaan kuun alusta se rekkihomma. Sitten sun vaatteita. Niitäkin löytyy. Niitäkin on sitten helvetisti kyllä. Vaatepuolta myytäväs, että katsotaan sitten, että mitenkä niillä tehdään bisnestä. Bisnekset jatkuu sitten. Pitää muuten lippiksistäkin vähän käymässä maa, että minä olen lippiksestä käynyt pitkän aikaa. Lippisä on se lähikauppa sillä Iisalmen Bronxissa. Pöllösen lahella. Sielläkin on tullut joskus asuttu. Bronxissa sitä kutuutta, kun se on joskus vähän aikana pikkusen levoton alue ollut. Käydään siellä. Niin eilen kun vein kirpputorille, vein pinkin ja sitten armilippiksen ja semmoisen yhden mustavalaakkeen, niin pinkkilippi oli mennyt. Pinkkilippi oli yksi hävinnyt heti. Pinkkihän on miehekäs väri. Minusta pinkki on ihan mukava väri. Voisi itsellekin ostaa pinkit housut, pinkin paija ja pinkit kengät ja sitten vielä pinkkilippispiä. Riittää. Pitäisikö se tehdä semmonen video, että laittais pinkit leggingsit, pinkin paijan, pinkki lippis ja sitten kävis kaappareissa. Pokka riittää nimittäin ihan helposti. Mulla riittää pokka mihinkään vaan, eikä hävetä yhtään. Monihan on kysynyt aina sitä, että eikö sinua hävetä joku video ja tuota, eikö sinua hävetä, niin enkä minä nyt niitä, niin enhän minä nyt tekisi niitä, jos minua hävettäis. Mikäs siinä? Aina kun huumorihommia on ja tämmösiä show-hommia veettä, niin mikäs niissähän veettä? Ei yhtään mikään. Minähän on show-mies. Hei! Nytpä lähdetään kotiin. Jumpat on vajetty ja matka jatkuu. No sitten sinne nyttiin, että tuota ei voisi välipunaa syödä tuota ja tuota mitäs muuta. Ja vittu, tuota illan mulle kohtu, että mitä sä tekisin vähän? Pihviä mä voin näyttää palaamme ja nyt mä mennään. Sitä hurru tällä kun pihviä palaamme.